Viron kaivosmuseo Kohtla-Nömmellä avattiin vuonna 2001. Kohtlassa toimi kaivos vuodesta 1937 vuoteen 2001 saakka. Museossa on 4 osaa: maanalainen museo, ulkotilat, entinen hallintorakennus ja rikastamo. Museo on yksi harvoista eurooppalaisista kaivosmuseoista, joissa voi tutustua työhön aidossa kaivoksessa. Rikastamossa työskentelivät myös naiset. Ulkotiloja. Tältä näytti kaivosperheen koti. Johtajan huone. Käytössä helmitaulu. Arkisto. Ja jätevuori.